Hennamummun tarinat, osa 2. Hän on edelleen Hennamummu. Päivittäin Hennamummu kastelee kukkiaan. Kasva! Hennamummu hoitaa myös pihansa. Ja järjestää arvoesineitään. Kuten tämä M1A1 Thompson. Mun vaikka kyllä vain kaksi. Tai kuten tämä 9-kaliberinen Taurus. Ja tuota en tunnekaan. Hennamummu seuraa myös onnenpyörää. Vaikka sitä enää ei tulekaan. Usein hän pelaa Peron naapurin veljen kanssa pokeria hänen kuivasuonessaan. Ja mitä kortit? Näytetään vaan! Täyskäsi. Väärä suoraan! Mitä? Mene helvetti täältä. Harmillisesti emme saaneet enempää kuvausmateriaalia tuolloin. Nyt pyydämme Hennamummua jatkokuvauksiin. Hennamummu, pyytäisimme sinua jatkokuvauksiin. Ei, Tulisitko? kun mulla on lämmin. No perkele!